Terve. Tavallaan sääli, että tuolla parkkipaikalla ei ollut ketään muita ihmisiä. Olisi nimittäin voinut olla ihan mielenkiintoista seurata kanssaretkeilijöiden ilmeitä, kun lastasin näitä lumikenkiä tuohon osaksi varustusta. Siellä olisi varmaan puolet kaivellut Ilmatieteen laitoksen äppiä esiin, että tuliko katsottua päivän sääennuste. Melko totaalisesti pieleen ja toinen puolisko olisi sitten näpytellyt jo 112 miettien, että pitääkö tänne nyt tilata ambulanssi vai poliisi. Mutta joo, tottahan se on, että aika harvoin tälleen sydänkesällä niin tällä retkeilyalueella lumikenkäilijöitä näkee. Mutta tänään näkee, ainakin täällä Lopen luutasuolla, nimittäin tänään kokeillaan suokenkäilyretkeä. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Tosi hienoja tämmösiä allikoita täällä. Ihan älyttömän tämmönen erämainen fiilis. Täällä suolla on kyllä rauhallista ja hiljaista. Tää suokenkäily, niin se on ihan hyvä konsti yrittää vähän pidentää tätä lumikenkäilysesonkia täällä etelässä, joka välillä näillä nykytalvilla niin tuppaa jäämään aika tyngäksi. Ja pääsee näillä nyt tietysti tämmöisillä märemmillä soilla, niin semmoisistakin paikoista, mistä ei edes kumisaappailla ehkä pystyisi menemään. Tosin on tuossa edessä nyt kyllä tuommoinen hetteikkö, että en mä ainakaan sinne arvaa kyllä lähteä edes näillä. Todennäköisesti tonne kyllä uppoisi tuo melkein jo tuommoinen lampi. Ja itse asiassa taitaa olla kartassa jopa merkattukin lammeksi tai lammikoksi. Tämä värikkyys on yksi, mikä tänne suolle varmaan kanssa vetää. Täällä on vähän niin kuin olisi koko ajan ruska, kun on noita erivärisiä rahkasammaleita. Niitä kirjoo sitten tuommoiset vihreät, todella kirkkaan vihreät, nuo kosteimmat läntit. Kihokkeja täällä on paljon. Ei ole osunut silmiin vielä yhtään, millä olisi ollut saalista sattumalta justiin lehdelle tarttuneena. Kyllä täällä muutama lakka on osunut jo kohdalle. Osa on jo ihan syömäkypsiäkin. Eikö muuten höngikki erämaan rauhaa, tämmönen pienen pieni, lähes tyynisuolampi. Täällä täytyy olla syksyllä ihan maagisen kaunista. Se on tyyni, viileä yö ja usva nousee ja tanssii täällä näiden allikoiden päällä ja väleissä.
tulee kyllä karpaloakin todella hyvin. Osa on lakasta kyllä vielä tämmöistä punertavaa, että on selvästi raakaakin. Tämän pienen suolammen ympäristö on itse asiassa, tai lammikon, ei näy nyt mitään varsinaisia lampia, on niin mukavan näköistä, että tähän mä taidan jäädä lounaalle, se alkaa nimittäin olla lounasaika. Vatsakin tuon jo kertoo. Jonkunlaisen istuma-alustan tapasen sai viriteltyä noista lumikengistä. Ihan nyt ne paarmat tai kermaset taitaa löytää tähän sopivasti ruokatauolle. Tässä on muuten sitten hyvä eväsvinkki, jos semmoista valmis evästä miettii, että ei varsinaisesti kokkaa. Eli tortilla letun sisään, niin se voidellaan ensin sinihomejuusto levitteellä ja sen jälkeen siihen laitetaan grillattua kanaa, briijuustoa ja omenaviipaleita. Kääritään rullalle ja pari tämmöistä on jo ihan mukava, jopa lounaskin. Ja semmonen mulla nyt ainakin tänään on lounaana, eli kyllä se nyt pitää riittää. Hyvää ruokahalua. Jota ainakin mulla löytyy. No niin, luutasuota on nyt sompailtu ristiin ja rastiin useampi tunti.
Tämä on kyllä hyvinkin käymisen arvoinen paikka sellaisille, jotka soista tykkää, ja kuka nyt ei soista tykkäisi. Suokenkäilykohteena niin voin sanoa, että ei täällä välttämätöntä tarvetta näille suokengille ole. Saa melkein etsiä semmoisia haastavampia paikkoja, tai ainakaan en nyt sattunut niihin osumaan, vaikka kartan perusteella tämä ehkä näytti jopa vähän avoimemmalta ja märemmältä suolta. Mutta ei se mitään, kyllähän nämä nyt täällä silti ihan toimi. Ihan vaan vinkkinä, että toki saappaillakin pärjää, jos ei satu lumikenkiä nyt sitten omistamaan, ja en mä ehkä lähtisi tätä keikkaa varten semmoisia kuitenkaan ostamaan. Toivottavasti viihdyit tällä suokenkäilyretkellä tällä Lopella. Ja mä toivon, että me nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa. Tämän reissun osaltani se on kuitenkin nyt morjens.